Tällaisen artistin kuolemasta on kulunut nyt vapun kynnyksellä tässä 40 vuotta. Sami Babitzin, esimerkiksi on sen tuolla ensimmäisiä suuria hittejä ja kaikkia muita. Samihan ei itse tätä levyä koskaan päässyt edes kuuntelemaan, koska tämä on tehty vasta sen Samin kuoleman jälkeen. Mutta laitetaanpa tuossa soimaan. Mun isällä sattuu olemaan tämmöinen levy tuossa olla arkistoissa joskus silloin 40 vuotta sitten sen ostanut, niin otin sen tähän testiin ja ajattelin, että soitellaan siitä nyt sitten jotakin kappaleita ja pistetään se tuohon odottelemaan tuo ja sitten laitetaan täältä alas, niin sieltähän se lähtee sitten soimaan. Sulaa iltaan sointin musiikin.